hyvä World of Tanksin pelaaja? Ärsyttääkö SPG? Vituttaako menettää valtaosa tai kaikki HP:stä yhdellä osumalla, saatikka vielä kaikki critical hitit? Tuntuuko, että ne osuu ihan minne tahansa ja tähtää aina justeihin? Mulla ei ole ratkaisua siihen. Mä luulen, että mä voin vähän auttaa teitä siinä, että mitenkä vältätte tai otatte vähintäänkin vähemmän niitä osumia. Tosiaan, niin tää ei tuu olemaan GV Tiger-arvostelu, vaan ihan puhtaasti puhun tässä videossa SPNGistä, muutamista perusominaisuuksista ja säännöistä, mitkä SPG:hin pätee ja mitkä kannattaisi ottaa huomioon, kun koetatte suojautua SPG:ltä. Mä oletan, että valtaosa teistä ehkä luulee, tai osa teistä ainakin luulee, että SPG:t on vaan semmosia, jotka kykkii heitä toisessa päässä, ja ne on se Finger of Death, mikä pystyy ampumaan ihan minne tahansa ja laserin tarkkuudella. No ei se kyllä näin oo. Se on totta, että nämä yleensä kykkii kentän toisessa päässä. Mutta no ihan perusasiana lähdetään SPG:stä. Ensinnäkin SPG:t on älyttömän helppo tappaa. Näille ei ole kuin 500, esimerkiksi tämä tier 9, täällä on 500 HP:ta. Tää kuulee kahdesta laukauksesta, mitä taso, kaksi laukausta tai yksi laukaus oman tason vaunuilta. Elikkä ei näitä nyt älyttömän vaikea tappaa ole. Tosin niin kuin esimerkiksi tämä GV Tiger, nämä voi olla hyvin raskaita, 60 tonnia, elikkä näitä ei kannata rämmätä. Mutta harva näistä pääsee oikeasti karkuun, koska täällä on vain 700 heppäinen moottorit, 45 kilsaa tunnissa pätee vain alamäkeen ainoastaan. Ja varsinkin, jos pääsette sivulta päin yllättäen, nämä kääntyy tosi hitaasti yleisesti ottaen. Nämä ei kerkeä kohtaamaan teitä, jos te yllätätte sivulta päin. Ja panssarointi ihan nimellistä. Tierkympeillä ainoastaan käytännössä on kunnollinen panssarointi. Tai ei kunnollinen. No, se on kunnollinen panssarointi laittankkeja vastaan, mutta sekään ei anna mitään 100% suojaa. Ja näkökenttä varsinkin näillä avonaisilla on yleensä hyvä. Elikkä ne voi nähdä teidät hyvissä ajoin, mutta SPG:t on vähän mitenkä se nyt sanoisi? SPG:t on enemmän kuin muut vaunut. SPG:t on riippuvaisia käytännössä puhtaasti oman joukkueen toiminnasta. Jos oma joukkue on liian hyvä, SPG:llä ei paljon, et sä kerki tehdä mitään. Ja jos oma joukkue on liian huono, niin et kerki tehdä mitään, mutta vähän eri syystä vaan. Ja sitten jos tulee kaupunkikenttä, sä et pysty tekemään mitään. Elikkä SPG:llä on loppujen lopuksi hirmu vaikee pelata hyvin, koska no, se vähän on riippuu näistä tykeistä. Esimerkiksi nyt tässä GV Tigerilla 210 millinen mörssäri ampuu 1,25 laukausta per minuutti. 1,25 laukausta per minuutti. Mulla on Brothers in Arms täysissä. Mulla on Artillery Shell Rammer ja sitten mulla on suklaata mun GV Tigerissa. Mulla menee 38 sekuntia ladata yksi ammus. Joten ilman suklaata ja ilman Brothers in Armsia ja ilman tämän Artillery Shell Rammeria se olisi siinä reilu 45 sekuntia ehkä. Joten se on aika helvetin hidas. Läpäisy näillä on vähän, 105 milliä on tän sirpale ammusten läpäisy. 303 on
Se on armor piercing, eli panssariammas. Mä en käytä kuin normisirpaletta ja kultasirpaletta tuun ammuksiin kohta. Ja minkä takia mä en käytä näitä armor piercingejä? No ensinnäkin tää lataaika on niin pitkä, että siinä vaiheessa kun mä sitä, niitä saattaisin tarvita, niin todennäköisesti on liian myöhäistä ladata semmoista. Vaikka se tekisi kyllä 1550 damagea läpäistessään, ja todennäköisesti läpäisee, mutta 0,86 on tarkkuus. Se on aika hirveä. Jos mietitte jotakin, millä on huono tarkkuus, no esimerkiksi IS, KV1S, KV3, näiden tarkkuus parhailla tykeillä on 0,46. Tää on melkein 2 kertaa heikompi tähtäys. Ja 3,4 sekuntia tähtäysaika niissä tykeissä. No perkele, tässä on 7,5 sekuntia. Elikkä nää on hyvin paljon. Nää ampuu hyvin hitaasti. Nää on tosi epätarkkoja. Nää tähtää yhden jääkauden päättymisjakson verran. Ja mutta jos nää osuu, nää kyllä vaurioittaa väkisinkin. Ja armor piercingiä en käytä sen takia, koska sen pitää olla täysosuma, että se pystyisi läpäisemään. Mutta ja se näin sitä paitsi se läpäisee heikkenee pitkän matkan myötä. Ja tää ampuu pitkiä matkoja yleensä. Mutta mä käytän tavallisia sirpaleita, jotka tekee 1500-2500 damagea lämpästessään. Keskimäärin 2 tonnia. Ja, mutta näillä ei tarvii edes osua. Näillä on melkein 6,5 metrinen räjäys. Eli 6,44 metrin päästäkin tää pystyy käytännössä periaatteessa vaurioittamaan heikosti panssaroituja vihollisia. Minkä takia mä käytän tätä kultasirpaletta, mulla on 2 niitä mukana. Muuten on statsit samat, paitsi räjähys on melkein 9,5 metrin. Elikkä, ja se, koska siinä on isompi räjähys, se tarkoittaa, että se, jos se ei läpäise se ammus, esimerkiksi jos ammun maussia, niin se tekee enemmän vahinkoja, enemmän critical hittiä. Sitä nää pystyy tekemään. Nää pystyy aiheuttamaan tosi paljon krittejä. Mutta näillä valtaosalla näistä on sitten kyllä tosi kapea tuo ampuma-ala. Ja että ja tää on vaan, siis Kehve Tiger on vaan yksi esimerkki näistä SPG:stä. Tää on samalla ohje suojautua SPG:lle ja käyttöohje SPG:lle. SPG:lle, mikä teillä on tärkeää, niin teidän on tärkeää, että teitä ei nähdä. Tosin, no kun katsoo Kehve Tiger, tää on ihan valtavan kokoinen. No taustalla olevat siis on IS. No itse verrataan tätä johonkin. Olisiko mulla jotakin hyvin isoa? On. Mulla on vaikka kuinka saatana iso kuin jaktpanssereista. Se on melkein yhtä iso kuin helvetti jaktpanssere E-satana. Ja se on tää on Tigerin rungolle tehty. Ei perkele. Ja tälle on, koska siis naamiokyky ehdottomasti. Ja heti kun naamion täyteen, Sixth Sense, ehdottomasti. Syy, no jos joudutte kysymään, niin voi vittu. Tiedätte milloin te ette on nähty, osaatte alkaa reagoimaan, että hei nyt jostakin mut on nähty, nyt pitää alkaa kääntymään. Ja sitten Brothersin Arms on toinen helvetin tärkeä, koska varsinkin jos tää on tämmönen avoin SPG, tähän ei saa paranneltua ilmastointia. Brothersin Arms on, ja suklaa on käytännössä ainoat keinot parantaa yleisesti ottaen sen toimivuutta. Mutta naamiokyky helvetin tärkeästä. Seuraavat kyvyt, no ne vähän on, että onko niillä loppujen lopuksi virkaa. Koska no Same Stovich, jos tää nähdään, niin tää yleensä on tietysti ottaen kuolee. Mutta
Smooth Ride ja Snapshot nyt siinä mielessä, että niin, ne vähän niin kuin helpottaa semmoista, tai ne tavallaan lyhentää tähtäysaikaa, kun liikkuu, jos liikkuu suoraan eteenpäin, pysähtyy, niin sitten se Smooth Ride auttaa ja Snapshot auttaa siinä, kun sä koetat käännät pelkästään tykkiä, niin se parantaa vähän sen tarkkuutta, niin se tavallaan pienentää tähtäysaikaa, mutta ei niin valtavasti. Mutta parempi se, kun ei mitään. Ja niin. Mutta sitten, konsteja suojautua SPG:ltä. Liikkukaa. Pysykää liikkeessä, koska nämä on epätarkkoja. Ja ammuksella kestää jonkin aikaa ennen kuin se tulee perille. Liikkukaa arvaamattomasti. Älkää tehkö mitään ennalta arvattavaa, niin nää todennäköisesti ampuu ohi. Ja tarkkailkaa sitä, että jos huomaatte, että esimerkiksi vastikään tuli, että vihollisen GV-tiger tappoi teidän jonkun ja muita SPG:tä ei ole, niin silloin todennäköisesti teillä on semmoinen, riippuu mitä tykkää se käyttää niin, ja minkälaisella varustuksella, niin 40 sekuntia ehkä. 30-40 sekuntiin suurin piirtein aikaa tehdä liikkeenne aukeilla. Ja no, tätä tietenkin on vähän hankalaa, se tietenkin on hankalaa, mutta ymmärtää, että jos ei itse SPG:llä, mutta menkää semmoisiin paikkoihin, minkä SPG ei voi ampua. Ja se, mihinkä se SPG ei voi ampua, se riippuu täysin ja vain ja ainoastaan siitä, että missä se SPG on. Ja sepä siinä onkin, että jos on esimerkiksi kivi jossakin, niin jos SPG on suoraan tai melkein suoraan sen kiven vastakkaisella puolella tavallaan, niin se ei todennäköisesti pysty ampumaan sinne taakse tehokkaasti. Mutta jos se on sivulla päin, se pystyy ampumaan sinne ainakin jotenkin. Ja niin kuin mä näissä ammuksissa jo huomautin, näiden ei tarvi osua. Niin nää tekee vahinkoa. Joten pitäkää se mielessä, mutta tietenkin sehän on selvää, että mulla on lautasanteni tässä. Mutta se on selvä siis, että jos ette SPG:llä ole ajanut, sitä on vaikea tavallaan hahmottaa, että missä SPG:t yleisesti ottaen majailee ja mihinkä joku tietty SPG pystyy ampumaan, koska eri SPG:t toimii eri lailla. Ihan esimerkkinä. Tottarikeksi vastikään osti semmoisen SPG:n. Kuin AMX-13F3. Ja tällä on hyvin lyhyt aika, tai melko lyhyt aika, minkä se ammus kulkee ilmassa. Mistä se johtuu? Se ampuu niin matalia ammuksia. Tai matalia, ne lentää matalalla ne ammukset. Mitä se tarkoittaa? Se ei pysty ampumaan yhtä tehokkaasti esimerkiksi just tiedä kivien taakse. Tai jos on mäkeä välissä, tai jos kohde on mäellä, niin se todennäköisemmin se ammus joko lentää yli tai ysähtää mäkeen. Kuin että jos se ampus korkeita roikkoa, niin kuin useimmat venäläiset, niin se tippuisi suorempaan ylhäältä päin ja mahdollistaa osuman heikkoihin kattopelteihin. Mutta se on tietenkin vähän vaikea hahmottaa, mutta mäpä näytän teille matseja. Ja aina huomattaisin muuten ensin, varsinkin nämä isomman tiirin SPG:t on tosi kalliita ylläpitää. 2080 per sirpale. 8 tonnia per kultasirpale. Plus 10 tonnia mun suklaista. Mutta niin, mä näytän oikein teille vähän matseja, että mitenkä homma toimii. Ja tässä meillä on nyt GV Tiger. Kummitusmiehistölle. Kenttänä on Elhan Loof. Suht aukee kenttä. Mikä tarkoittaa...
tarkoittaa tietenkin sitä, että sopii oikein hyvin SPG:lle. Mutta pitää osata valita oikea paikka. Pitää osata valita paikka, mihinkä voitte mennä suojaan. Tai mistä voitte saada suojaa ja mistä voitte ampua mahdollisimman yleisiin paikkoihin, missä mistä viholliset tulee. Ja sitten, kun SPG:n ajatte, painamalla tätä vasemmanpuoleista shiftiä, te pääsette tähän näkymään. Eli tätä caps lockin alapuolella olevaa nuolinäppäintä. Ja tänne päin tähdätään nyt. Tähtäyslinkiä ei näy. No, ja haittaa. Tai tässä haittaa, koska te ette näe, että mitenkä epätarkka tää on. Voi perkele. No. Katsotaas, koska mä onnistuin saamaan sen näköiset, koska... No, ei se nyt tajaa, okei. Okay. Ja. No, ei vähän mitään. Ette näe nyt oikein, että mitenkä epätarkkoja nää oikeesti on. Mutta, no, 38.78 sekuntia mennään elona tässä. Ja ei olla saatu mitään aikaiseksi vielä. Ladataan kultasirpalle seuraava kerran. Ai niin, mitenkä saatte nopeasti vaihtua tälleen sijaintia, mihinkä tähtäätte? Se tapahtuu seuraavasti. Kontrollia ja hiiren oikealla napilla klikkaatte karttaa. Näpä näytä. Näin. Control pohjassa ja hiiren oikealla napilla klikkaatte sinne sitä kohtaa kartasta, minkä haluatte nähdä. Jatketaan. Esimerkiksi tuossa noin, jos mä saisin sieltä jonkun havainnon, mulla on nyt mä oon tähättynä sinne, ja mä oon ladattu. Sillä mennään KV4, mutta okei, okay. Ainut, ketä mä voin ampua, on tää ukkopoika tässä. Gegnerisches Fahrzeug ausgeschaltet. Ja se oli selvää, että IS-3 ei tuu siitä selviämään. Ja... vaihan paikkaa siltä varalta, että nyt SPG kyttäis meikäläistä. Ja... pyysin anteeksi kohtelijana miehenä. Peruuttamalla, ettei mun tarvitsisi erikseen kääntää taas. No niin, ja siellähän sitä ollaan ihan jonossa tulossa jo tänne ylös. No niin. Sitten ei tarvitsisi kuin tähdätä hetki tässä, että samalla myöskään näyttää jäätävää tähtäysaikaa, mutta siinä on nyt 3 lähellä. Vaikea olla osunut ja osunut. Mutta nyt mut nähtiin, okei. Okay. Nyt helvetin kyytiä pois, koska SPG, kaikki haluaa tappaa SPG:n. Ja miksi mä pysähdyin ja peruutin? Siltä odotan, että jos SPG koittaa ottaa ennakkoa. No, tässä ladataan enää 200 sekuntia. Otetaan, jos siitä jokin joku tulee. Ja meillä on taas kultasirpale. Jos... tule vaan, tule KV4, tule. Eiköhän se siitä... ja siinä se. Niin kuin huomaa, topattiin KV4, vaurioitti E100. Ja sitten joudutaan lataa hetkinen. Kartassa spottasin Waffen Tracker E100. Missä perkele siellä se poika on? Mutta ei siihen pysty ampumaan. Ja
tää on varmasti näiden modien takia ei toimi ihan niin kuin pitäisi. Okei. Siellä E100 ollaan ihan just ladattu. Ja tähtää tuulta. Ja nappi. Ai vähintään 2994 ollaan tehty vahinkoa plus, että mitä kaikkea krittiä ollaan tehty. Tämmönen kenttä on nimenomaan, ja siinä on SPGn paratiisikohde. Koska tuolla ei joku parinkymmentä milliä tornissa. Siihen ei tarvitse edes osua siihen torniin, ja siitä saa jo hirveästi tämä hakee tehtyä. Mutta 5-9. Itse ollaan tehty 3 tappoa. Enemmän kuin lopputiimi yhteensä. Okei, ei enää. Ammuttiin se, ei osuttu, mutta saatettiin tehdä sillä räjähdyksellä vahinkoa. Mulla ei nyt kuitenkaan muitakaan kohteita ollut. Ja Affentrager on vaarallinen. Sitten liikenteeseen, koska tää puoli näyttää siltä, että tää sortuu. Mitä vaatii hyvältä SPG-kuljettajalta? Tilannetaju. Teidän on pystyttävä sekä kahtelemaan kauas samalla, että tuonne en pysty ampumaan. Teidän on pystyttävä sekä tähtäämään teidän kohteeseen, että seurattava, että mitä teidän ympärillä tapahtuu. Jos te ette pysty seuraamaan, mitä teidän ympärillä tapahtuu, te tuutte kuolemaan yhtäkkiä. Siitä te ette voi oikeastaan syyttää siinä vaiheessa kuin itteenne. Vaikka, joo, periaatteessa on myös se, että huono tiimi ja kuolivat vaan tosta vaan, mutta se on, osittain voi syyttää myös siitä, että teitte itteenne, että ette seurannut, mitä siinä ympärillä tapahtuu, ette lähtenyt riittävän ajoissa karkuun, kun näytti, että sieltä tulee hirveästi vihollisia ja teillä on vähän valmii. Joten siinä mielessä voiko siinä syyttää kovin montaa loppujen lopuksi. Ja kattokaa, me tähtäys on nyt hetkinen tässä. Tähän me tähdetään. Nyt me ammuttiin. Ei se mennyt sinne päinkään. Elikkä sinne, että vähän, se meni vähän niinku sinne äärimmille, että tuo enempää en olisi ollut tuosta pistestä kyllä ohi ampua. Että ei näillä SPG:llä kyllä mitään ihmelaukauksia tehdä, eikä näillä voi ampua ihan mihinkä tahansa. Ja niinku tuo Waffentracker Estanen, joka on hyvä pelaaja, se osaa käyttää tuota kiveä todellakin hyödyksi. Se ei anna itteensä ammuttavan hirveän helpolla. Kun olisin ollut eri paikassa, niin olisin voinut tuonnekin ampua, mutta nyt ei pysty, enkä tuonne ikuisuuksin täyttä, kun ei sillä ole enää ketään spottaamassa sinne. Ja Rheinmetall Borsek tulee, no en pysty ampumaan sinne. Se on ensinnäkin alempana kuin minä, noin paljon alempana, ja siinä on korkeata maata välissä. Siellä olisi Waffentrager Ertänä, mutta kun Indian Panzer hölmönä meni ihan keskelle aukeeta. Ei pysty. Jagdpanzer Estan, seurataan nytten vähän, että mihinkä meikäläinen, kun mä ammuin sen todella sokkuna. No, itse asiassa se muuten osu, koska räjähystä ei näkynyt. Niin se oli osuma. Mutta 10-200 tilanne. Jolla sillä on 2 tierkymppiä, meillä on yksi, sekin on vaan sotti kaikille, mitä kentältä löytyy. Kelataan pikkusen myöisessä. Tätä oli tässä, kun myöisä tässä enää mitään aikaiseksi oikeastaan. Tässä nyt tekee oikeasti hitaasti tämä kääntyy. Niin, joo. Eiköhän tämä matsi on nähty, että tämä hävitään. Ei ole mitään mahdollisuuksia enää tässä vaiheessa. Niin. Mutta näette vähän se, että miten hidas oikeasti tuo tulinopeus on. Ja näette myös sen yhden lainkuksen, miten helvetin epätarkka tää on. Mutta samalla, mutta
ja näette, että se riippuu missä SPG on, että mihinkin se pystyy ampumaan. Mut sitten näytetäänpä, että tällä oikeesti SPG:lläkin voi epäonnistua, koska ei tää oo semmonen, että kun tämä ottaa, niin tällä voittaa aina tai tällä tekee aina hirveen paljon vahinkoa. Jaa, no nytpä sitten on. Näytän esimerkin, että ensinnäkin tää kenttä ei sovellu hyvin SPG:lle, koska tässä on vuoria edessä, jotenka yli ei kaikki pysty ampumaan. Ja mä tiiraan tänne, tiisko niitten GV Tiger olisi menossa tänne. Ja 30% matsi kun on, mä alkaa vähän pelottamaan. Mä olin katsoa, kuinka paljon vihollisella on noita hyviä pelaajia. Sillä on tosi paljon vihreitä pelaajia. Ja se tarkoittaa tietenkin sitä, että meillä on kovat ajat eessä. Ja silloin kun jos joukkueella, mun joukkueella on kovat ajat eessä, niin se tarkoittaa, että mulla on paskat ajat eessä. Puita ei kaadu. Ikävää. Okei, Waffen Trigger ei sitä näin spotattu. Pitäisikö mun sitä siihen alkaa keskittyä? Joo, parempi alkaa, mutta en pysty ampumaan sinne. Siinä on mäkeä eessä. Tuonne ei pysty ampumaan, siinä on vuorta eessä. Elikkä mun on pakko vaihtaa paikkaa. Ja oikeesti, kun ootte SPG, niin oikeesti te oot enemmän kuin mikään muu vaunu tässä pelissä. Te ootte riippuvainen teidän joukkueesta. No niin, saatiin yksi laukaus ammuttua. Ja se jää ainoaksi laukaukseksi tämän pelin aikana. Mutta mulla menee 40,5 sekuntia ilman suklaata. 5-0. Tai 0-5 on tilanne. Ollaan aika rumasti häviölle. Ja mulla alkaa kaverit kuolla tästä. Keskitietä tulee alempana F-linjaa pitkin tuli T110E3. Mulla ei enää kuin yksi kaveri tällä puolella. Joo, jopa. Joo, tota. Mä en oo kuitenkaan semmonen paskapää, että mä tappasin itteni huuttautumalla. Ensinnäkin se koituu kalliimmaksi mulle. Koko miehistö kuolee. Niin. No niin, mut on. 0-9. Mä kerkisin ampua yhden laukaksi. 3 minuuttia mennyt matsiin. Jos olisi ollut jossakin muussa kuin SPG:ssä, mä en olisi ollut näin avuton, kun vihollinen tulee. Elikkä ei tää oo ihan herkkua kuitenkaan. Mainitsinko kaupunkikenttiä SPG:lle. Niinpä tietysti. Immelsdorf on SPG-kuljettajan pahin painajan. Ainut kenttä, mikä on täys 100-prosenttinen kaupunki. Tässä ainut ehkä mikä voisi olla yhtä paha ehkä tuo ensin, koska se on tosi pieni. Ja niin kyllä tämäkin. Olisiko noita raunioiden kohdalla, pystyisikö tästä ampumaan? Vihollisen mediumeita vähän. Tässä on vähän huonoa kartanlukua meikäläiseltä. Koska tuolla on tulossa aika lailla mediumeita. Mutta meillä on IS-3 siellä, niin kyllä se nyt varmasti kuitenkin ne näkee. Ennen kuin ne tulee. Ainut mahdollisuus ampua. Tosta ei. No, se oli kyllä vähän toivekuti, että ehkä osuus. Ja sieltähän tulee. Voi vii.
Se oli kans hauskaa. Ja tietenkin tosiaan, kun SPNG:llä ollaan liikenteessä, niin täytyy kyetä tietämään, että mistä sijainnista pystyy ampumaan parhaisiin paikkoihin. Se paras paikkahan ei välttämättä ole mahdollisimman kaukana vihollisesta. Koska ensinnäkin teidän ammuksella kestää pitempään saapua perille. Ja teidän tarkkuus tietenkin heikkenee pitemmältä matkalta. Jotenka mä oon siinä mielessä vähän ehkä riskiä ottava SPG-kuljettaja, että mä meen hyvin paljon enemmän eteen kuin mitä tekee valtaosa muista SPG-kuljettajista. Oo, nyt on vihollispoppoa havaittu. Nyt vauhtia. Sen täytyy sihtiä T57 hävitänkin. Olisi siinä ampuva linjalla, ettei tarvi kääntää koko runkoa taas. Kaupan päälle. Tää on kans semmonenkin, että tää soveltuu ja ei sovellu SPG:lle. Tää on vähän kahta rammaa aikaan tarjoa. Mutta, koitetaan ampua tonne mutkaan. Tästä kohtaa kylläkään tuonne en pysty ampumaan. Tästä kohtaa on hirveen, tai varsinkin tällä SPG:llä, niin on rajattu. Että ne, mitkä pystyy ampumaan vähän korkeampia roikkoja, niin ne pystyis ampumaan tonne kulmaukseen aika hyvin. Ja nyt, no okei, no mä pystyn ampumaan kuitenkin tonne, joten tulta monille perille. No ei osuttu kyllä lähimaillekaan, mutta se riitti tekemään 177 vahinkoa ja vaurioitti todennäköisesti teloja. Okei, ja tämä tarkoitan tilannetta jolla karttaa täytyy pitää aina silmällä. Jos kohteita tulee, niitä täytyy kyetä ampumaan. Tai pitää olla ampuma valmiudessa. Mutta nyt mulla itselläni tuli pieni moka. Jos katsotte tän, se on ihan mun ampuma-alueen reunalla. Mun olisi ollut parempi ensin kääntää vähän runkoa, ettei mun tarvitsisi sitä tehdä nyt. Ja nyt mun tähtäysrinki on taas niinku jonkun hyvin lihavan henkilön perseen kokoinen. Ja sitä odotellessa tässä kun tähdetään. Sitten sille ei ole enää kuin 503 HP:tä. No niin, meillä on kultasirpalo. No, ainakin kuolee. Ja sitten kun katsotaan niitä lisää tuonne päin, niin kappas vaan. Minttu sekä Villehän se sieltä tulee. Ja sieltä tulee. 28 tilanne. Ja vielä 15 sekuntia menee ladatessa. Ei, tuon en pysty edes ampumaan, koska se ammus ei mene riittävän roikkona. Joo, eiköhän tässä vaiheessa ole parempi alkaa kääntyä tonne. Vaikka ei. Mä oon keistä. Seuraa karttaa. Holy shit, sieltä tulee porukka. Mutta sen verran voin luhuttaa tietenkin, että tämmössä tilanteessa kyllä te pystytte puolustamaan itteenne. Fuck you! Derppauksella kylkee vaan. Mutta niin. Sä oot niin riippuvainen sen joukkueesta. Siitä mitä ne havaitsee ja pystyykö ne puolustamaan sitä lähialuetta. Mutta jos ajatte SPG:tä, niin tähän teidän on syytä vähintäänkin varautua. Ja ootte nähnyt, että mihinkä pystyy, jos tästä parista paikasta nyt esimerkiksi pystyy ampumaan SPG:llä, niin osaatte varoa ainakin jatkossa.
Semmoinenhan tuossa tuli unohdettua, että kun SPGtä on kentällä, niin halatkaa seinää sillä tavalla, että oletettu SPG-asema ja sinun välissä on seinä vähintäänkin metrin päässä. Se pätee kaikkiin SPGihin, mutta kaikki muut säännöt, mitä SPGltä suojautumisesta puhuin, niin ne voitte unohtaa saman tien, jos kentällä on tämä pikkupiru, Bert, eli FV304. Tämä SPG ei noudata samoja sääntöjä kuin muut SPGt. Ensinnäkin, mikä tämä BERT on? Brittien tierkuus SPG. Pelin hauskin vaunu. Tai yksi hauskimpia vaunuja. Mä pelaan tätä käytännössä vaan huumorin vuoksi. Tää kulkee 72 kilsaa tunnissa. Ja tähän itse kovaa vahinkoa. Mutta tämän latausaika on alle 10 sekuntia. Ja tämän kantama on vain 500 metriä. Mutta tämä pystyy oikeasti ahdistelemaan ketä tahansa, käytännössä melkein missä tahansa. Ainoastaan noita en pysty, kun ne on ihan tuossa vuoren seinämän vieressä. Mutta voipahan sitä kokeilla aina. Suoren seinä. Mutta täällä on verrattain nopea tähtäysaika ensinnäkin. Ja sinne vaan. Okei, asuttiin mantletti. Ei ihme, jos ei tehty vahinkoa. Mutta huomaatte, seuraava ammus ilmaan. Tää vaan ei noudata niitä sääntöjä, mitä esimerkiksi GV-taakirin on pakko noudattaa. Jaha. Asuma. Sitten tunnetaan hetki ihan KV-vitonen. Otetaanpas täältä, voidaan ottaa hyvää uusina. No. Ei osunut. No, ihan sama. Mä ladotaan niin nopeasti silleen, mitä väliä. Laajentaa vähän ampuma-alaa tänne suuntaan. Tai käännetään enemmän tänne suuntaan. Ei osuttu. Tää on tosi pieni tykki teoriassa. Sitä 14 millinen vaan. Mutta tää on kun herhiläinen. Tää on kun herhiläinen, jota ette niinku kykene. Tätä ei pysty piiloutumaan. Kattokaa, ihan kiven lähellä. Kyllä, minä sinne ammun. Ei, nuo löyvä ja kovempi tuonne ei ollut yhtään turvassa tuossa. Ja tuonne ei pysty ampumaan, jonka palataan takaisin tänne. Ja löyvä ei ainakaan suojissa ole. Enemy hit. Näistä damagea vaan kertyy. Ja tosiaan, FM3-asella, jos huomaatte, että se ampuu, no, teillä on 10 sekuntia aikaa ennen kuin seuraava osuma tulee. Että ja te ette voi olettaa, että tää on siellä, missä muut SPGt on, varsinkaan isommissa kentissä. Tän kantama on ainoastaan 500 metriä. Tää todennäköisesti on paljon lähempänä kuin mitä te luulette. Mutta tää onkin semmonen vaan, että tää pystyy pakenemaan teiltä. Miettikää nyt SPGtä, 72 kilsaa tunnissa. Mikä muu kulkee niin kovasti? Ammutti ohi, voi verran. Helkät kulkee esimerkiksi 72 kilsaa tunnissa. Että oho. Nyt tuli jonkun ullakko kyllä sisse. Ai ai ai, ei pysty. Nää lähti eteenpäin. No, kuhan tuotosta hoidetaan pois päiviltä, niin no, ei kiri. Ja osuma, hei hei hei. Mutta, ja mä käytän öljyä tässä, koska auttaa kiihtyvyydessä ja kääntyvyydessä. Ja, tässä, katsotaanpas, olisiko mulla
Joo, pitääpä ottaa vielä hetki mäelle sihtiä. Kun siellä on Hellcat ja T69, niin... siellä Hellcat... T69, okei, no niin. Lähelle osu, tämän ei sinne tosi mihinkä tähdättiin. Kokeillaanpas ampua, että olisiko se vielä siinä. Ja tota... kyllä Bert lähtee nyt tästä asemasta pois. Ja... joo. Niin kuin sanon, tähän ei ihan ne muut SPG:n lait päde. Koska ensinnäkin tää on pieni. Tää on nopee. Ja täällä on todella kova tulinopeus ja tarkkuus. Ollakseen SPG. Tässä pakko tähdätä vähän tarkemmin, koska... En haluaisi tappaa omaani. Ui, joi. Sain 5 HP. Olisiko mulle... kyllä. Ja... tää Bert on hauskin SPG kyllä aivan varmasti koko pelissä. Tällä voi pitää kaikkea eniten hauskaa. Siis kukaan ei oo tältä turvassa. Tää on kaikkialla. Kaikki SPG-selviytymissäännöt, paitsi se, että pysy seinässä kiinni, toimii tällä. No, ehkä toimii, ehkä ei. Koska tää on Bert. Ei ihan hyvin lähellä. Tuohon pystytään ampumaan. Ei ihan osuttu. Ja no niin, nyt kun sitä ahdistettiin ja se tuli siihen ja Rheinmetall Warsik hyvin heikosti panssarut, sehän on mulle niinku märkä uni. No nyt sitä vituuttaa. Kokeillaan, onko se riittävän hölmä jäädäkseni siihen. No ei ollut. Missään se mahtaa poika olla. Kokeillaan tämän räjähyksen saada, mutta 114 millinen ammus, niin ei se nyt kyllä paljon taas blastamaa kertte. 11.10 tilan 1896 vahinkoa on tier 6, tier 8 matsissa, ei kamaa. Siirryn vähän tänne päin, että saa vähän enemmän sivulaukausta tonne. Ja en menisi, että ammun tohon, mutta kun tuli tuo Easy 8 tuli tonne. Ja asuttiin kiveen taas. No niin, se oli siinä selvä. Ja lähdetään taas liikenteeseen. Ja siinä Bert on hyvä liikkeelle lähteä. Te ette voi olettaa, että Bert on tuolla. Koska Bert on ehkä vaan, se on pelkästään ehkä siellä. Ja siellä on SU-100. Joka vaan jäi tähtäämään Easy 8. No. Ja otti sen takia ihan turhia osumia. No. Se jäi siihen nyt. Ja se on loppu meikäläiselle. Ei tarvitse kun ladata. Ja se on. Bam. Jotta sillä lailla. Wow. Toivottavasti free camera activated. Onks tää nyt? Ei oo, no niin. Ihan sama. Mutta niin. Toivottavasti tästä nyt oli teille vähän apua selventää vähän, että mikä juttu tää Finger of Death, eli SPG on. Mitenkä hommat toimii, mitenkä näiltä suojaudutaan. Paitsi Bert on semmonen, että siltä ei suojauduta. Eikä siltä paetakaan, Bert syö kaikki. Mutta niin. Toivottavasti tästä oli teille yhtään hyötyä ja jos teille jotakin lisättävää on tuohon muuta kuin nyt on tosiaan tuo liikkuminen ja suojautuminen ja sijainnin valitseminen, niin jos teille jotakin muuta tuli mieleen, mikä keino on suojautua SPGltä, mutta muu kuin tuhota se SPG, niin kertokaa kommenteissa ja
kertokaa myös tosiaan, että selventikö tämä teille yhtään, miten nämä SPG:t oikeasti toimii. Että korjaisiko se ehkä jotakin väärinkäsitystä vai onko tämä mahdollisesti nyt sitten antanut teille semmoisen mielipiteen, että voisi itsekin aloittaa SPG Grindaksi. Kertokaa kommenteissa ja me näemme ensi kerralla.